Damn. Mä taisin mennä vähän väärään kohtaan. Siis sä oot ihan niinku oikeassa kerroksessa tällä hetkellä, mutta nyt sä oot vähän väärässä kerroksessa. Vähän väärässä kohtaa siis. Joo, siis se on se... sieltä ylhäältä. Tätä se yritänkö, mä yritän miettiä itekin tässä samalla niinku... Joo, on niinku... oikeassa kohtaa mie oon, mutta mie oon ehkä... väärässä... että mä oon koko ajan oikeassa kohtaa mie oon, mutta niinku tota... niin tää puutasanne, joo. Rikoinko mä mitään tästä? Älä rikos siitä mitään. Joo, on tässä laatikko, joo. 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 Ah, tästä ylös. Pääsi tuplahyvillä ylös, no aika vaivatta. No niin. Progress. Progress. Eivät pääse ylös. Tuolla on spotlightit. Okei. Okay. Ah, me tonne pääsee blinkillä. Noin. Black Chocolate. Noin. Pitäskö minun heittää nää Whale Oil Tankit sinne alas? Ei niitä välttämättä tarvitse. Okei, minun pitää siis tonne Sokoloville päästä ja... jos mä teen tästä laskun, niin mä... otan ihan vitusti lämää. Ah, terve! Terve! Ampukaa vain, että te minua kiinnissä. Jaha, sinä saat ilmeisesti. Ai! Ihan mielenkiintoisesti nyt eteenpäin pääsin. Hiljaisesti, mutta silti aika äänekkäästi. Okei. Mitenköhän mä pääsin tuossa Sokolmin talolle? Sieltä eteenpäin. Joo, mun pitää jotenkin päästä silleen, että mä en loukkaa itteeni. Onnistuskin tästä. Vittu. Onko CS, vanhoista CS-surfiskilleistä oikeesti hyötyä tässä? Ei vittu, nyt lähtee. Nyt nimittäin. Arrow to the balls. When I find you, it's gonna be bad. Where are you? En oo missään. Ah, tonne ylös pitää siis mennä. Ah, Sokolov. Welcome home, Sokolov. Welcome home. I got you now, brother. Toivottavasti täällä ei ole mitään saatanan vartioita tällä jätkällä.
Oi, kuule, ei se ole kyllä noin helppoa vielä mennä Sokolovin talolle. 75 metriä Sokolovin talolle. Kato. Voi vittu! Siellä oli yksi kusipää. Vittu viereen spawnasi ja porukka heti ampumassa. Tervetuloa vaan. Se tervetuloa. Otetaan voi naasille. Voi voi voi. Okei. Okei. Pystyisinkö minä tekemään tuosta teleportaation? En pysty tekemään. Terve! Ei oo muuten siellä, että pitäisikö mun tonne päästä? Would look very bad at the record. Very bad indeed. Should the factory shut down and watch? Yes, sir. Mun tarkastaa, että se yksi ei näe tosta. Oho. Okei. Okay. Vahingossa ammuin ja... No voi helvet! Okei. Mä tapatan itteni kohta. Kyllä se siitä vielä. No niin. Oli erittäin lähellä päästä, oltiin, että oltais päästy sinne, mutta... Vähän oli kyllä strategiassa oli aukkoja, sanotaan näin. Strategiassa aukkoja. Joo, siinä on sit... Tässähän pystyy tehdä sillä lailla, että jos välttää vaan vartioita, niin silläkin pääsee aika pitkälle. Joo. Sitäkin mä tässä yritän siis. Jotenkin mä yritän päästä siis tonne niinku tolla tällä tuota flä, tällä niinku blinkillä tonne kauempaan tai tuohon reunaan, mikä tossa on, tossa toi fucking reuna. Jotenkin tuohon pitäisi päästä tonne. Mitenköhän mä pääsen sinne? Mä oon tässä katoksella. Mä tiedän, että mä jotain tässä mun pitää tehdä, että mä pääsen toista puolelle. Niin ja siis sähän voitako mennä siitä niinku jommaltakummalta puolelle tota... Oikeastaan ihan vaan kummalta vaan, sä voit mennä niiden rattaiden puolelle, että sieltä niinku kiertää, tai sä voit yrittää mennä sieltä takaa. Mä ite en tuolla takareittiä oikein käyty. Eli sä menit täältä edestä? Joo. Okei, eli mun pitää varmaan tehdä joku takahyökkäys. Perkele, se hokas mut. Jaha. Tapellakko haluat?
Ai. Haista nyt kukkanen! No niin, luuttaa toi yksi. Hienoa. Okei, otetaan vähän energiaa ja... Mikä täällä on meininki? Okei, siellä on noin... Tollanen sää, toi sähkö mikä lienee, tuolla sähköseinä. Toi fucking sähköseinä. Siitä pystyy muistaakseni hypätä yli tuolla blinkillä, mutta sit se meinaa sitä, että sä putoat sieltä niinku ilmasta alas, että sulla pitää sen verran ainakin helppi. Joo, mä vähän muistelinkin, että siinä on joku tollanen trikki, että se... Vähän niinku kusee muutenkin, jos se... Eikä loppunut sekään tuo. Jotakin me varmasti sammutin. Siis tää pelihän opettaa sieltä plan your ways. Niinhän se kyllä vähän tuppaa tekemään. Se toistaa sitä, plan your ways. Ja tällä on tässäkin tehtävässä niinku monta erilaista reittiä. Noin. Don't lose your way. Meillä on... Vittu, meillä on laulanko te killakilleja. Killakilleja tässä, kun tuota... Tulee sellanen niinku fiilis, että don't lose your way. Fuck, onks mulla joku pira? Joo, mä arvasin. Terve! No, syökö pirajat minut? Haluaa, tuo piraja haluaa minut kuitenkin napsia, niin syökö? Om nom nom nom. Tät junokas sai tuolla chatin alla, kyllä. Siellä se pilkistelee. Ei killakin loppujen lopuksi huono sarja ollut. Vaikka sen vähän kopioikin Tengen toppa Gurren Lagannia. Siellä tapahtui kivat vesipommit. Mitenköhän helvetissä mä pääsen toiselle? Ah niin, jos se täältä. Tieltä perkeleen reiästä. Ai jaa. Näin yli. North End, voi ei. Olen kattonut No Game No Life, no on kattonut. Se on ihan hauska. Ja tää kausi on kyllä enemmänkin just... Tää kausi on niin kodomoja täynnä, ettei mitään järkeä. Tää kausi on niin, se on niitä loleja ja kodomoja täynnä. Tää kausi on niin pikkutyttö, ettei mitään järkeä. Onko Blaze kattunut tän kauden animesarjoja mitä? En ole itse juuri katsonut. Mä en ihan kauheasti animea ylipäätäänkään kattele. Jotain tiettyjä. Se tunne, kun en pidä Shingeki no Kyojinista omaan Shingeki no Kyojin laukun. Okei. Okay. Ai! Ette ehtineet. Eivät ehtineet herättää mitään.